Hei! Jos et ole nähnyt minua ennen, olen henkinen valmentaja, kirjailija ja käsikirjoittaja Katri Manninen ja aina kun voin tehdä tällaisia päivän teorialähetyksiä, jossa puhun jostain henkiseen hyvinvointiin TMS-liittyvästä aiheesta. Ja mut voi toivoa näitä aiheita menemällä osoitteeseen kutri.net. Siellä etusivulla on sellainen kaavake, josta voi laittaa toiveita. Ja nyt mä laitan tämän videon myös YouTubeen. Multa on kysytty, että miksi en sano täällä videoiden alussa, että olen Katri Manninen, vaan ne YouTubeen olevat videot, niin niistä mä yleensä leikannut tämän alkuosan veke, mutta joka tulee taas täällä Facebookissa, niin jatkossa joudutte myös YouTubessa kuulemaan uudelleen ja uudelleen nämä läpät. Mutta tässä on vinkki, että jos ette halua kuunnella näitä alkuläppiä, niin kelatkaa siihen kohtaan, että mun käsi tulee tähän videoon, niin sitten tiedätte, että siitä eteenpäin ei tarvitse katsoa enää alkulätineitä. Mutta mennään päivän teoriaan. Kannattaako vältellä tällaisia ikäviä paikkoja tai asioita, josta tulee sellaisia ikäviä muistoja tai assosiaatioita, vai olisiko hyvä tavalla kohdata ne ja sitten niin kuin mindfulness-hengessä jotenkin oppia, tai siedätyshoitona niin kuin oppia sitten sietää niitä niin, että niistä ei tulisi itselle huonoja assosiaatioita. Oli siis kysymys, ja lähtisin taas liikkeelle perusasioista, eli me jokainen koetaan joka hetki vain oma ajattelumme, ja se, mitä että jos sä meet johonkin paikkaan, niin se paikka ei itsessä, jossa on ehkä tapahtunut joskus jotain hyvää tai pahaa, mitä vaan, mutta se paikka itsessään ei aiheuta sinussa sitä, se ei niin kuin pakota kokea sua sitä, tai saamaan sitä ajatusta, ja se ei pakota kokea sua sitä tunnetta, vaan syystä tai toisesta, sillä hetkellä, kun sä meet johonkin paikkaan, ja sit sulle tulee tää huono muisti, niin syystä tai toisesta, sillä hetkellä, niin kuin moni tekijä vaikuttaa yhtä aikaa ja sitten mielesi juolahtaa sitten tämä joku muisto ja sillä hetkellä se muisto tuntuu ikävältä. Ja sitten, koska sä koet vaan sen ajattelun, niin sä tavallaan koet sitten sen ikävänä sen muiston ja siihen liittyviä sitten yleensä siihen liittyy ne jotkut ikävät ajatukset, että miksi, jos on ollut vaikka paikka, missä olet joskus ollut joku rakastetun kanssa, ja sitten se rakastettu on jättänyt sut tosi törkeästi, niin sitten aikaisemmin, kun sä menit sinne paikkaan, silloin kun sä olit vielä sen rakastetun kanssa, niin silloinhan sä olit silleen, että aah, ihanaa, tää oli tää paikka, missä meillä oli nämä ihanat muistot sen rakastetun kanssa, ja aah, muistat sen rakastettu. Ja ennen kuin sä olit ollut siellä rakastetun kanssa, sä menit siihen paikkaan, se ei herättänyt sinut mitään erityisiä välttämättä muistoja. Mutta nyt kun se rakastettu on mennyt pois, niin, tai jättänyt sinut törkeästi, niin sitten kun sä menet siihen paikkaan, niin se muistuttaa sua siitä rakastetusta. Ensiksi tulee mieleen, aha, täällä mä käytiin rakastetun kanssa, ja sitten tulee se ajatus, ja se vielä ei välttämättä, että aah, olin rakastetun kanssa, se ajatus ei ole se, joka tuntuu kurjalta, vaan se ajatus, joka seuraa sitä, että aah, nyt hän on jättänyt minut, ja kylläpä se oli kamalaa, että hän jätti minut, ja bla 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 bla. Mutta että niin kuin tavallaan se, että se paikka itsessään ei välttämättä, niin kuin, se on se sama paikka, vaan se on se sun oma ajattelu ja omat assosiaatiot, jotka sitten siihen liittyy, ja jos satu tulee. Mutta kuvitellaan, että sulla on joku aivan järkyttävä kiire, tai että sä oot vaikka just sun takapenkillä joku sun kaveri, joka on just synnyttämässä, tai on niinku jotenkin huonossa hapessa, tai niinku just saanut niinku kuolemaisillaan, ja sä ajat siitä autolla, vaikka oletaan, että sulla on ajokortti, sä ajat siitä paikasta ohi autolla, ja sulla saa vaan mietit koko ajan, apua, kuoleeko toi mun kaveri, tai synnyttääkö tuonne takapenkille. Niin, että siinä kohtaa sä ajat sen paikan ohi, ja sulla ei käy mielessä, että aha, se ekseni todennäköisesti, koska sun huomio on siinä kaverissa. Tai jos sulla on niinku joku tärkeä puhelu, jossa on niinku intensiivinen puhelu siinä, jos sä käveletkin sen ohi sitten vaikka, niin se puhelu, kun sulla huomio on siinä puhelussa, niin vaikka sä kävelet sen paikan ohi, niin se paikka ei tavallaan, sun huomio, tietoisuus on täyttynyt sitä puhelusta, ja sen takia se paikkaa, sä et edes niin välttämättä rekisteröi sitä, että aina mä menin ohi, ja sä et pysty, koska sun pitää keskittyä siihen puheluun, niin sä et pysty ajattelemaan niitä ajatuksia, että aamun eksä, ja se jätti mut, ja bla bla bla, vaan että sä oot silleen, niin kuin, joo, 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 tää puhelu. Eli tällaisessakin tapauksessa, että vaikka siinä niin jossain hetkessä, kun sä meet oikein siihen ja jäät fiilistelemaan, että no niin, eksäni, niin siinä kohtaa sun nousee niitä ajatuksia mieleen, ja sit sä koet ne ajatukset, ja koet niitä ikäviä ajatuksia, mutta että jossain toisessa tilanteessa, toisessa mielentilassa, kun sun huomio on jossain muualla, sä menet sit samasta paikasta ohi ja se ei herätä sussa niitä ajatuksia. Niin tavallaan niin kuin on hyvä, että helposti kun meillä tulee se ajatus, että no niin, nyt en mä voi mennä sinne paikkaan, koska sit mä alan miettiä sitä mun eksää, niin se tavallaan annat sille paikalle liikaa painoarvoa. Etkä näe, että se ongelma ei ole se paikka, vaan ongelma on se, että syystä tai toisesta sillä hetkellä
sulla ehkä juolahtaa ne mieleen, mutta yleensähän siinä kohtaa, kun sä ajattelet, että mä en voi, että jos mä menen sinne paikkaan, niin sitten ne asiat juolahtaa mulle mieleen, niin sähän et ole silloin siellä paikassa, vaan sä oot siellä jossain muualla. Ja sillä hetkellä sä oot itse syystä tai toisesta alhaisessa mielentilassa, eli vähän huonossa hapeessa, nälkänä väsynyt, kuormittunut, stressaantunut, ahdistunut, et ole hyvässä, et ole niin kuin hyvällä fiiliksellä, ja sen takia sä sillä hetkellä se tuntuu siltä, mieleen juolahtelee. Aina kun mä olen siellä alhaisessa mielentilassa, niin mieli lähtee etsiä jotain ongelmia, mitä voisi ratkoa, ja nyt yhtäkkiä tämä paikka nyt sitten tuntuu ongelmalta, ja oot silleen, että oo, en voikaan mennä sinne. Toisaalta voisi olla, että jos sä olisit hyvällä tuulella ja hyvässä fiiliksessä, ja sitten joku toinen sanoo, että hei, mennäänkö sinne paikkaan, ja sitten sä oot silleen, että mä menen, joo, mennään kokeilemaan, tuleeko siitä mitään muistoa. Että se voi ollakin, että mutta nyt sä olet alhaisessa mielentilassa, väsynyt, kuormittunut, stressaantunut, ahdistunut, ja sillä hetkellä, kun joku vaikka sanoo, että mennäänkö sinne paikkaan, niin sit sä oot silleen, fuck, en mä halua mennä sinne paikkaan. Että näet sä, että se on tavallaan se taas se sun oma sisäinen tila, ja se oma ajattelu voi muuttaa täysin sitä, että miten se paikka suhtautuu. Ja näin mä sanoisin, että sillä hetkellä, kun sä ajattelet, että apua, on joku paikka, joka triggeroi minussa nyt näitä tunteita ja näin, että enpäs menekään sinne, niin sä oot sillä hetkellä alhaisessa mielentilassa. Ja sillä hetkellä, koska susta tuntuu kurjalta, sua pelottaa, sua jännittää, sua stressaa sinne meno, niin sä oot sillä hetkellä alhaisessa mielentilassa. Ja sä et oo siis siellä paikassa vielä, vaan sä oot jossain muualla, jos sä mietit sitä paikkaa esimerkiksi. Ja niinpä mä sanoisin, että niin kuin tärkeintä siinä hetkessä olisi tunnistaa, että hei, nyt mä oon alhaisessa mielentilassa, koska mulla on paska fiilis, mua pelottaa, jännittää, stressaa, mietityttää. Ja niin kuin se, että ongelma ei ole se paikka, ongelma ei ole se, että meekö mä sinne, ongelma ei ole se, että mitähän mä sitten ajattelen, vaan se ongelma tai ongelma, niin kuin tässä hetkessä se asia on se, että sä oot alhaisessa mielentilassa, sun ajattelutaso on laskenut, syystä tai toisesta oot kuormittunut, stressaantunut, väsynyt, nälkäinen, huonossa hapeessa juonut alkoholia pari päivää sitten, whatever, ei voi tietää. Niin ja tässä hetkessä niin kuin tärkeää olisi nähdä se, että tälläkin hetkellä mä koen vaan oma ajatteluni. Ja nämä mun ajatukset tästä paikasta tai asiasta, joka nyt voisi sitten joskus tulevaisuudessa triggeröidä, niin ne johtuu siitä, että sen takia mä ajattelin tällaisia ajatuksia, että se on pelottavaa ja vaarallista, koska mä oon alhaisessa mielentilassa. Mutta se ei haittaa mitään, että sä oot alhaisessa mielentilassa. Se alhainen mielentila menee ohi omia aikojaan, kun sä et tee siitä ongelmaa. Kun sä oot vaan silleen, että nyt mä oon huonossa hapessa, nyt mä pelottaa tää paikka tai asia. Tai jännityttää ja ajattelen jo etukäteen. Ja nyt mä koen vain sen oman mielikuvitukseni, kuvitelmani siitä, että millaista sitten olisi olla siellä paikassa. Ja, tai kuulla se joku biisi ja miten mä sitten ajattelen niitä ajatuksia. Ja sitten huomata, että hetkinen, nythän mä muuten ajattelen niitä ajatuksia. Että eihän mä voi tietää, mitä tapahtuu, jos mä menen sinne paikkaan, koska mä en oo siellä vielä. Vaan se, mitä mä koen nyt on tässä hetkessä, niin kuin koko se ihme skenaariot, mitä käyt läpi. Ja ne johtuu siitä, ne tulee sun mieleen nyt, koska sä oot alhaisessa mielentilassa. Ja toki, mitä enemmän sä ajattelet, lähdet niin kuin sitä kehittelemään sitä, että joo, paikka. Siis, tää paikka on pilaa, se oli Helsingin paras ravintola, en voi mennä sinne enää, en voi enää mennä, koska se, eikö sä pilaa senkin parhaan paikan? Niin sit kun sä kehittelet näitä ajatuksia pidemmälle ja pidemmälle, niin totta kai sun mieliala laskee ja sulla tulee vaan kurjempi olo, ja sitten tavallaan nyt sä annat sille paikalle koko ajan vaan lisää enemmän painoarvoa ja sille Excelle enemmän painoarvoa. Ja totta kai kun sä suggeroit ittees nyt tällaiseen hysteriaan niin sanotusti, niin sitten kun sä meet sinne paikkaan, niin todennäköisesti sun mieli on hetkinen, mieli menee on siellä sillä, kun sä meet siihen paikkaan niin, tai ohi, niin sä oot sille, että mieli on silleen, että hetkinen, mitäs? Ai niin joo, tämähän oli se paikka, kun tää oli nyt painettu sinne mieleen ja siihen oli nyt vedetty nämä kaikki hirveät assosiaatiot ja stressit ja paineet ja muut, niin totta kai sun mieli saattaa niin kuin herätä herkemmin siinä, että ai niin, tässä kohtaa piti muistaa jotain. Mitä? Ai niin joo, tässä kohtaa piti olla nyt tosi stressaantunut ja ahdistunut, koska mä olin silloin aikaisemmin jo kelannut, että tässä kohtaa varmaan tulee tosi stressaantunut ja ahdistunut. Mutta toisaalta edelleen, jos sä oot ajamassa sen kaveri on siellä synnyttämässä sun takapenkillä, niin et sä sitten toisaalta siinä kohtaa sulla on niin kiire, että sä et ei huomata sitä. Eli nyt kun tää henkilö kysyy, että kannattaako vältellä, mä oon silleen, että no, maksaako vaivaa? Tavallaan se on niin kuin silleen ehkä höpsä kysymys, koska se vie niin kuin sitä huomioon väärään paikkaan, jos mä ajatellaan, että se paikka on nyt tässä ongelma. Se ongelma on se, että sä oot alhaisessa mielentilassa, ja, eli siellä huonossa hapessa, silloin kun sua pelottaa, ahdistaa, stressaa, ja sä
siinä sun mieleen nousee, tai sekä on ongelma, mutta se on se, mitä tapahtuu, ja sitten sun mieleen nousee näitä alhaisen mielentilan ajatuksia, pelkoajatuksia, stressiajatuksia, ja tässä kohtaa ne nyt syystä tai toisesta liittyy siihen paikkaan tai siihen ikäviin tapahtumiin, sen sijaan, että ne voi sitten liittyä, että jos tätä tapahtumaa ei olisi tapahtunut tai tämä paikkaa, että nyt miettisi, niin sitten sä miettisit jotain muuta ongelmaa. Todennäköisesti sulla tulisi joku toiset asiat mieleen, jotka sitten saattaisi herättää erilaisia ikäviä tunteita, mutta tai niin kuin, en tiedä ideaalia, mutta että se, mihin mä yritän niin kuin osoittaa sulle on, että jossain vaiheessa olisi kauhean kiva, kun sulla juolahtaisi mieleen, että hetkinen, kaikki nämä ikävät ajatukset ja muut, niin näähän kertookin itse asiassa, nämä ei kerro mistään ongelmista menneistä tai traumoista tai muista. Nämä kertoo siitä, että mä oon tässä hetkessä huonossa hapessa. Mä oon tässä hetkessä alhaisessa mielentilassa. Mun sympaattinen hermosto on aktivoitunut. Mä syystä tai toisesta mä niin kuin, olen taistelija pakenetilassa. Ja musta tuntuu, niin kuin, että pitää olla valppaana ja kaikki hyökkää ja kaikki näyttää pimeältä ja en näe tulevaisuutta. Ja mieleen nousee vaan hirveitä skenaarioita. Tai jos näen tulevaisuuden, on kaikki pimeitä skenaarioita. Ja sit kun sä niin kuin, oivallat sen, että hei, mä oon vaan huonossa hapessa just nyt. Mä oon alhaisessa mielentilassa, mun ajattelutaso on laskenut. Mun ajatukset on niin kuin, kehitystä kaalin päästä. Niin sitten on helpompi niin kuin, nähdä, että... Tai, niin sit sä... Niin kuin se suhde siihen asiaan jo muuttuu ja siihen tunteeseen muuttuu. Ja sitten sä voit olla silleen, niin kuin, että no, että nyt mä vaan hengittelen vaikka, tai nyt mä menen syömään, tai nyt mä otan pienet päikkärit, tai no, jaa, entä sitten? Nyt mulla on tää kurja tunne, että nää nyt kuuluu elämään. Ja sama juttu, että jos sä nyt oot jossain paikassa, ja, tai näet, kuulet jonkun biisin vaikka, ja sitten yhtäkkiä sä kuulet sen, sä olet ihan hyvällä tuulella, ja sitten sä kuulet sen biisin. Todennäköisesti mitä se menee, se, että se et ehkä ollutkaan niin hyvässä tuulella kuin hapessa, kun sä luulit olevas, mutta kuvitellaan, että nyt sä kuulet sen biisin, joka nyt muistuttaa sua jostain asiasta. Niin todennäköisesti se eka reaktio, sä et vaan huomaa sitä, kun se tulee niin nopeasti, eka reaktio on, että ai mikäs biisi tää oli. Ja sitten vasta menee vähän aikaa, ja sitten sä oot, ai tää on tää biisi. Ja voi olla, että sulla käy jopa niin kuin mielessä joku hyvä muisto, ja sitten sit sulla tulee se huono muisto. Mutta koska se huono muisto, siihen liittyy niinku se voimakkaampi tunnereaktio, niin sitten, tai ikävämpi ajatus, niin sen jälkeen se yhtäkkiä tuntuukin taas isommalta, ja nyt se niinku menee näin. Niin se, että tällaisessa tilanteessakin nähdä se, että kun sä oot nyt sitten siinä kesken, sä oot yllätykseksesi löytänyt itsesi kuuntelemassa sitä biisiä, joka muistuttaa jostain niistä jutuista, niin, ja sitten sulla on yhtäkkiä tavalla tai toisella kurja olo, ikävä olo, vihainen, pelokas, mitä vaan olo, surullinen olo, niin siinä kohtaa voi antaa itsensä olla silleen niin kuin hengittelevaa, että ai, kas, nyt mä saan tällaisen tunteen, mikä tämä tunne on, missä tämä tuntuu. Nyt mä voin vähän hengitellä ja olla senkaan. Eikä olla silleen, että oh my god, nyt mä koen tätä pelkoa tai paniikkiä tai stressiä tai ahdistusta tai itkua tai surua tai tämä on niin karmeeta. Koska jos sä alat näkee sen ongelmana ja ajattelet, että tässä on nyt joku ongelma, niin silloin se tunne menee kurjemmaksi ja pahemmaksi, koska sä lähetät sun tiedostamattomaan mieleen signaali, että täällä on joku hätä ja ongelma. Mutta jos sä oot silleen, että kas, olenpas minä surullinen, kylläpäs minä nyt alkoi itkettää, tai kylläpäs minä alkoi nyt kuristaa ja tuli ne mielikuvat, fläsärit jostain, niin on silleen, että kas, nyt tuli fläsärit, että nyt mä oon tässä tilanteessa kaikki on ok, ei tässä tilanteessa kukaan esimerkiksi pahoinpitelemässä mua, tai tässä tilanteessa kukaan ei ole niin kuin, jättämässä mua. Tässä hetkessä, niin kuin, että joo, joku vaikka on kuollut, niin no se on kuollut, mutta että toisaalta nyt tämä voi myös käyttää tämän hetken siihen, että niin kuin, nähdä sen, että ikävähän kertoo siitä ja suru kertoo siitä, että meillä on ollut jotain arvokasta ja olla silleen kiitollinen, että vau, mulla on ollut jotain arvokasta. Ja ennemmin tai myöhemmin, ja nähdä se, että joo, nyt sulla on vähän kurjaa olo, kaikenlaiset tunteet tai olo, mistä sä nyt et jostain syystä ajattelet, että mä en saisi tuntea tai mä en halua tuntea tätä tunnetta. Mutta jos sä niin näet, että no hei, kaikenlaiset ajatukset kuuluu elämään, kaikenlaiset tunteet kuuluu elämään. Ja juuri se tunteiden kirjo tekee sen, että elämä tuntuu niin kuin enemmän elämältä ja elävämmältä. Ja että siellä niin kuin tapahtuu jotain. Että sä vaan niin kuin se, mikä ei tunnu miltään. Niin, niin kuin näkee, oppii alkaa arvostaa sitä, että no kaikenlaisia tunteita, vautsi, tällaisiakin tunteita pystyy kokemaan. Ja sit ennemmin tai myöhemmin se tunne menee ohi. Ja sitten todennäköisesti siinä kohtaa, kun sulla juolahtaa ja mieleen, että hei, nythän mä alhaisin mielentilassa, tai mä tunnen vaan omaa ajatteluni, tai no, nyt vaan tuntuu tältä, että mitä sitten. Hengitellään tämän tunteen läpi ja ollaan tässä, ja että so what.
niin sillä hetkellä todennäköisesti sun mieliala on jo nousussa ja aika pian sulla on ihan normaali ja hyvä olo, että silleen nää vaan menee, kun sä et tee sitä ongelmaa, sä et tee sitä hysteriaa. Eli vastauksena kysymykseen, että en nyt lähtisi mitenkään, että jos sä lähdet niin kuin välttelemään näin, niin sit sä teet siitä numeron. Enkä mä nyt lähtisi välttämättä niin kuin työstääkään niitä silleen niin kuin erikseen, että no nyt mun täytyy työstää tätä asiaa, vaan koska sit sä taas teet siitä asiasta numeron. Vaan silleen enemmän, että jos siellä nyt tulee jotain mieleen, niin sitten, tai nousee, joku herättää nyt susta sen ikävän ajatuksen ja tunteen, kun sitten oot siinä tilanteessa, niin sitten oot siellä, että no nyt mä hengittelen tämän läpi. Ja sitten jos sä et ole vielä siinä tilanteessa, et ole vielä siellä paikassa tai et ole vielä kuule sitä musiikkia, ja siinä kohtaa silti sä ajattelet, että ahaa, mitä sitten jos mä menenkin sinne paikkaan ja tunnen näitä tunteita, niin sitten sä huomaat, että nyt mä oon alhaisen mielentilassa, mun ajattelu ei toimi, nyt mä niinku teen, mulla on kauhuskenaarioita tapahtumista, josta mä en edes tiedä, että pääsikö mä ikinä sinne paikkaan, tai jos mä pääsen, niin en mä voi tietää, mitä tunteet mun siihen herää, että jospas nyt vaan keskityn taas hengittelemään ja elää tämän tunteen läpi, ja ennen tai myöhemmin tämä menee ohi, ja sitten mulla on taas toinen tunne. Mä toivon, että tästä oli apua. Kutri.net, sieltä voi laittaa toiveita, ja olen siis Katri Manninen, käsikirjoittaja, kirjailija ja henkinen valmentaja. Mut joo, mä toivon sulle rauhaa, mä toivon sulle rakkautta, mä toivon sulle kaikkea hyvää. Moikka!